Tuli ottamaan tule. Entä kun saa kunnon tuo. Tule Titiuu. Nom nom. Nom nom. Tule ottamaan tule. Sinun pitää opetella kävelemään tossuissa. Hei, tossu pois. Tule. Tule. Hyvä Titiuu. Hyvä Titiuu. Hienosti. Hyvä Titiuu. Hyvä Titiuu. Hyvä. Nom nom nom. Mene tonne toiselle puolelle. Minne? Tonne. Antaa ei. Sille. Niin sen tarvii uudestaan. Tarvii. Lisää. Voi ei. Pitää kääntyäkin. Tule tää. Tule. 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 Hyvä. Hieno. Hyvä tyytä lisää.